Petsmarkettiin. Varakkaat kaksoset. No niin. Mesta täällä on tänään. Mä olisin joskus lemmikinäis. Oho, se osas lentää. Niin. Onko täällä lintua missään? No, minä ostan. Paljonko ne maksaa? Se maksaa 50 €. Ai. Eikö se loistu? No. Auttaja. Meillä ei ole varaa, se maksaa 200 €. Milloin mä olen 100-nen? Ja kun tuli sypy. Mä lähdin nyt pois. Mä voin antaa teille rahaa. Hän haluaisi tuon kissan, se maksaa 200 €. Jee. No tässä on muutama satanen. Se taas. No niin, voimme ostaa sen kissan. Menimme kasalle. Jee. Eli haluaisitteko tuon kissan? Juu. Tossa on rahat. No niin, tulepas katsomaan sitä kissaa sitten, että onko se. Mikä sen nimi on? Se nimi on Sinkku. No, mennään sitten. Eikä mä en maksanut, siis maksoin. Ihmisille mitä tarkoittaa sinkku. Tietenkin. No okei, mä saan ruokaa. Tyhmä tyttöystävä. Näin. Kissa oli ostettu. Mä piti ostaa se, vaikka mä itsekin kissan ihan sama. Ostaa koija. Kaurissa 200. No entäs toi hiirelelu? Kissalle. 2 € salle ja kallasta. No entäs toi 1 € kissalelu tuolla? Sä katsot väärä sinkku. Se on 13 € liian kallista. Anteeksi, mun tyttöystävä on tyhmästä. Mitä sä sanot? No oota, Toi sano sen juuri. Sinä joudut vankilaan. Mä oon 15. Silti te joudutte vankilaan, kun tapoitte hänet. Hashtag logic. Hän joutunut vankilaan. Jee, vapaus! Olen söpö. Leluhullu. Orking. Missä lelut on? Täällä on leluja. Mä otan ne kaikki. Poliisi. Otan ne kaikki. Poliisi. Juran juuresta. Teiniporukka. No niin. Oh my god. Oh my god. Täällä on... Onko siellä siis koira? Oh my god, oikeesti tuu katsomaan. Siis kato kun syöpä koija. Antaako semmoista mutsia ostaa mitä laittaa? Siis oikeesti mä haluun tuollaisen. Se olisi niin söpö, että mä haluan sen. Se näyttää ihan sulta. Mut mä otan tän. Ostan tän Seben. Hei, mä oon testattu nää. Se maksaisi, olisiko nyt... tuo koira maksoi 1000 €. 1020 €. Taas... Sä saat maksaa sun pehän maksaa. Se oli äsken 200. Mitä se on niin se? Paljonko tämä? Ale loppui. Paljonko tämä maksaa? 20. Bye. Tossa ne 1000 hyvästi. Mä en tuu ikinä tää kauppaan. Se maksaa 1000 €. Kiltit lapset, elikkä marsuperhe. Mama! No, Haluan teistä ja karhu. no. Oot minä katsomaan ruokiin, niin saatte ottaa... Molemmat saa ottaa 2 lelua. Koska ne on talessa. No kun mä otan te karhu. Mä en ota muuta. No, ottakaa se sitten. No niin. No, haluaisitte... Mitä haluatte? Mä otan te karhu. Se on kyllä hiiri, mutta... Se on karhu. No, mutta se maksaa 10 €. Te saatte kuulla maksaa sen. Okei. Mä annan teille 5. No niin. Tulee sitten, tulkaa autoon. Mulla on kepsi. Mulla ei! Minulla ei ole kipsiä, hänellä on. Bye. Jos tiedätte Iiris tassun, niin se on tuo. Tyttöystävä ja poikaystävä. Nyt. Se on selkeä. Se on selkeä. Se on selkeä. Oh! Mitä? Mikä sulla on? En mä Hei, haluatko sä nää kaikki kissat?
voin ostaa ne mun rahallani. Ja omalla. Se olisi käyvis vähän kalliiksi. Ei. Mulla on varmaan 200 miljoonaa dollaria ja mä asun sellaisessa paikassa, jossa on uimahalli ja kaikkea. Onko sä Amerikassa, koska sä käytät dollareita? Mä oon asunut joskus. Mut Suomi ei käytä dollareita. Toi on sama. Tää ei oo Suomi, tää on Petsmaailma. No niin, mä asettais nämä. Koska se maksaa 200 miljoonaa. Tossa, me mennään. Mennään nyt! Okei, älä rage. Mä en rage sulle. Kiitos kun katsoitte videon.